urheilija muutenkin. Harrastat jotain lätkää. So nice to meet you. Crazy Sisters. Crazy Sisters. Naisneilas. Thank you, bro. Onks käsiä eroa? Sano. Maani editoi sen Intia. Meistähän editti. Ei kun se editoi sen maan. Mut se ottaa siihen tämän klipin. Ei kun niin. Sen ja paljon oot juossut viipis. En mä tiedä. No se kyykyssä ykkösen varmaan yli. Mulla on 51 ja 43. No niin ei Pasi jakaa liveä. Oikeesti vitu Pasi. Moti. Hallo Siri. It's not. Oh. Mukava. Ei ole mukava. Punkeutua suolle ja sit edi mitä vittua. Pääseks liveen? Joo, Paava, sä pääset liveen. Totta kai. Se on laittanut varmaan pilviin. Voidaanko? Se on laittanut varmaan. No ei ole, kun toi on ollut tuolla joku 8 kuukautta jo. Teddy. Oliks ollut? So nice to meet you. Mitä vittua? Oikeesti ihmiset on sairaita. Ketkä? Sigma season. Where are you came from? Äitin siis. How old are you? 18. Mitä oletat? Ei tää olisi. Mitä vittua näitä tajuu? Oi vittu, miksi tää tekee tällaisen? Mitä sä oot tekemässä? Oot sä tulos kiusaamaan? Kaikkialla mä bännään sut, mä cancelaan sut, mä läkkään sut. Miksi Nikke on täällä? No, ei mä saada katsoa Instagram. Täällä on 47 Omista tyyppiä. semmoista. Täällä oli äsken 63. Oliko? Oli. Spanish Queen? No. Yes. I am from Philippines. No vittu, onnea sulla. Manika, no. Pure, no. No. Vastaan jokaisen varmaan. No. Voitteko olla hiljaa? Voitteko puhua suomea? Speak Finnish, please. No. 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 Are you from Kajaani, Finland? Kajaani, Finland. We are from Kajaani, Finland. Ei tykkään. Penkki vähintään 120. No vittu onnes. Me and you. Komma täällä on. Kuilija, sun pitää penkata vähintään 120 ja kyykätä 200. No, ei vaan. 400 kiloa. Ei vaan mä sanon. Mä en oikeesti tiedä, mä alan uvuttamaan kohta. Ihan sitten koko ei vaikuta kuin vahvaan. No ei niin. Finland. Right, kyllä. Kyllä vaan. Siitä kuva. Viiviliitty. Vittua. Hallo darling. I need to live. No, joo, kannattaa opilla. You have misunderstood. Shut the fuck up. Miksi toi vero on jo ylihillämmällä? Koska se, tiedätkö, tulee muuten niin kuumata vähäistä sitä aurinkoa. Totta. Mihin kaikki nyt lähti? No, täällä on vielä 40 tyyppiä, että Mutta kun täällä ei ole suomalaisia. Mitä? I love you more. Mitä vittua? Mä oon. Mitä sä oot? Koira. Sorry. Oh. Voin olla.
Vaikka. Hai. Voin olla vaikka hai. Aavikko kaakas. Mitä haluat? Mutta me ei En haluta. ainakaan sinua. Reaale. Aivan niin, ei. Vasenia. Se ehkä haluu. Rahapussi. Mä haluan sun rahapussin, jos siellä on paljon rahaa. Saat mun pankkikortin. Give me your pankkikortti. Sweden. No, who is it? No one. Where are you from? Finland, Kajaani. We are from Finland. The twin. What? Oot. You're gonna go my back. Oh, Paavo. Jos sulla on treenit, niin missä mä voin hengata alueella? Siellä on penkkejä ja sitten sä voit mennä sinne ylös tai... Juu. Siiri pitäisi liveä meidän treeneistä. No ei pidä. No totta kai mä pidän. En pidä oikeesti, mä jaksaa. Mun jalkapuuta. Ottakaa siitä. Se kuka sanoo mua oranssiksi? Jep. Ei, kun musta taas otetaan kohta joku kuva. Siis... Mä tiedän. No, we're not. Yes. Jörpäin tumalta. Where are you? Olisiko Antti Tuisku? Ei.